Kaikkihan meistä tietää, millainen on hyvä ja onnistunut rekrytointiprosessi, eikö vaan? Mutta silti asiat ei vaan aina mene niin. Miksi ihmeessä? Mä oon Stolberin Kirsi ja olen näyttelijä, laulaja, juontaja, vuorovaikutusvalmentaja, puhuja ja ennen kaikkea rekrytoinnin asiantuntija. Mun intohimoja on ihmiset, vuorovaikutus ja se rekrytointi. Mä oon tässä useiden vuosien aikana päässyt näkemään monien suurten ja vähän pienempien organisaatioiden rekrytointiprosesseja, järjestelmiä ja tavannut useita rekrytointiin osallistuvia henkilöitä hyvin laajalla skaalalla. Ja mä oon todellakin päässyt näkemään ja oppimaan, millainen on onnistunut rekrytointi ja mitä ei missään nimessä kannata rekrytoinnissa tehdä. Puhun myös siitä, mistä niitä oikeita osaajia löydetään ja miten heitä sitoutetaan jo rekrytointivaiheessa. Ja se työnantajakuva. Muistetaan, että meistä jokainen vaikuttaa oman organisaation työnantajamielikuvaan. Voisin paasata näistä asioista teille vaikka viikon putkeen, mutta eiköhän rakenneta just sopiva kokonaisuus teidän organisaatioon.